ollaan nyt täällä Hämeen linnassa. Eli tultiin katsomaan upeaa suomalaista linnaa. Meillä on täällä opas, eli me päästään katsomaan erilaisia paikkoja täällä linnassa ja päästään myös semmoisille alueille, mihin yleisökierroksilla ei yleensä pääse. Täällä järjestetään sitten erikoiskierroksia, tämmöinen kuin kolot ja kolkat, missä pääsee näkemään myös näitä paikkoja, missä me käydään. Muun muassa tuon oven taakse päästään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Lähdetään katsomaan. Antin tanssi. Sanotaan, että vaikka jos mennään vähän kauemmaksi 1500-luvulle, niin 1500-luvulla arvioitiin, että täällä on ollut sellainen niin kuin 100 pysyvää asukasta ja sitten toinen 100 semmoisia vaihtuvia asukkaita. Niin, 1200-luvulla tällä seudulla oli kyläasutusta ja sekä itä tuolta Venäjän puolelta että länsi Ruotsi oli molemmat kiinnostuneita tästä alueesta. Ja tänne rakennettiin silloin 1200-luvulla tämä linna alun perin harmaakivestä. Ja tämä harmaa kivi on tässä ensimmäisessä kerroksessa yhä edelleen näkyvissä täällä. Ja sitten 1300-luvulla tehtiin huoneita myös tänne ensimmäiseen kerrokseen. Sitten 1400-luvulla laajennettiin toinen kerros, tehtiin punatiilestä, joka oli siihen aikaan hyvin poikkeuksellinen materiaali, mutta sen tuottamiseen oli tällä seudulla tuolloin hyvät edellytykset, joten sitä päätettiin käyttää. Ja sitten vähän korkea-arvoisempi henkilöstö siirtyi sitten tänne toiseen kerrokseen asumaan ja palvelusväki asui sitten täällä aivan alalla. Ja sitten 1700-luvulla vielä laajennettiin kolmas kerros, jota pääasiassa käytettiin viljavarastona. Aiemmin tämmöiset aseistetut tornit on ollut kulmikkaita, mutta tuliaseiden kehityksen myötä niistä tuli sitten pyöreitä, kuten täälläkin me nähdään tämä pyöreä tykkitorni. Ja ne otti paljon paremmin vastaan sitten tykin iskuja myös, eli ne kesti paljon paremmin. Mutta tämä tykkitorni, vaikka siellä tykit oli, niin niitä tykkejä ei laukaistu, sillä vaikka tänne hyökättiin useammin, niin aina antauduttiin taistelutta. Viimeisimmän kerran 1800-luvun alussa, kun venäläiset tänne hyökkäs, niin sanotaan, että nuo tykit upotettiin silloin tähän järveen, että venäläiset ei saisi sitten niitä haltuunsa. Niitä ei ole koskaan sieltä järvestä kuitenkaan löydetty, mutta uskotaan, että ne yhä edelleen siellä pohjassa ovat. Mutta tässä tosiaan näkee sitten tämän tykkitornin muodon tästä alhaalta, eli se niin kuin tuolta yhä katsottiin, että on kahdessa tasossa näitä ampuma-aukkoja. Ja tosiaan nämä kattorakenteet, sit, mitä täällä nykyään on, niin ne ei mukaile tällaista historiallista kattoa, mikä täällä on ollut, vaan tämä on tehty entisöintiaikana niin kuin Turun linnan mallin mukaan. Mutta alun perin niin ei tiedetä, että minkälainen katto tässä on ollut, vai onko ollut ollenkaan, mutta käytännöllisistä syistä voisi kuvitella, että täällä on kuitenkin joku katto. Niinpä, joo. Keskiajalla pääasiallinen juoma täällä oli olut. Henkilöt keskimäärin 3,5-4 litraa joivat olutta päivässä. Sitä joivat alaluokat, yläluokat, kaikille tarjoiltiin, mutta laatu voi olla, että vähän vaihteli, että ne paremmat ja myös vähän vahvemmat tarjottiin sitten yläluokille. Tämä kaivo tässä on yksi vanhimpia rakennelmia tässä koko linnassa. Tätä ei niinkään käytetty juomavetenä muun muassa siitä syystä, että tuolta tulvavedet pääsi tulemaan, että oli aika likainen, joten juomaan ja siihen oluen valmistukseen käytettiin enemmän sitten tuota järven vettä. Enemmän sitten just, jos on vaikka jotain sammutustöitä pitänyt tehdä tai muuta, niin otettu tästä vettä. Tänä päivänä se on ihan kuiva ja toimii lähinnä toipumuskaivuna. Erikoisin asia, mitä tuolta kaivon pohjalta on löytänyt, on tekohampaa. Ja nyt ollaan tosiaan linnan sisäpihalla. Tämä oli hyvin, hyvin tärkeä paikka keskiajalla, tämä sisäpiha. Tässä on toisaalta kulkenut ihmisiä koko ajan paikasta toiseen. Eli tässä on ollut sellainen kova vilske. Ja se johtuu siitä, että näiden pohjakerroksen huoneiden välillä ei ollut ollenkaan ovea. Eli huoneesta toiseen ei päässyt suoraan, vaan aina piti kulkea tämän linnan pihan kautta. Tässä on varsinkin kesäisin tässä sisäpihalla ollut tosi hyvä paikka harrastaa kädentaitoja, tehdä töitä ja näin edespäin, koska tässä on ollut valosampaa kuin mitä sitten täällä näissä huoneissa, missä ei välttämättä ole ikkunoita ollut.
Täällä on kirjaimellisesti asunut kahden kerroksen väkeä. Me nähdään jo tästä tyylistä, miten nämä ovet on muotoiltu, että yläkerrassa on asunut ylimistö ja tässä sitten alempana palvelusväki ja näin edespäin. Täällä Hämeenlinnassa on myös mahdollista mennä naimisiin, mutta jos haluat kesällä järjestää täällä häät, niin kannattaa olla ajoissa liikkeellä, sillä tää on hyvinkin suosittu. Tää oli katolinen kappeli ja nimenomaan vaan sen katolisen ajan kappeli, koska sitten 1500-luvun loppuun mennessä niin tää vaihtoi sitten tästä paikkaa, eli samaan aikaan kun reformaation myötä sitten katolinen kristinusko vaihtui protestanttiseksi, niin myöskin tää kappelitoiminta muutti pois tästä huoneesta. Yksi tämmönen mielenkiintoinen yksityiskohta täällä kulmassa myöskin, eli tämmönen kello. Ja vaikka se on nyt sijoitettu tähän kappeliin, niin tää ei kuitenkaan ole kirkokello, vaan tää on ollut enemmänkin sellaisena hälytyskellona, että jos on vaikka vihollisia tullut tai tulipalo tai muu vaara, niin sitten täällä on voitu hälyttää kansakuulolle. Ja tää on sillä tavalla merkittävä esine, että Hämeenlinnasta ei hirveästi alkuperäisiä esineitä ole säilynyt, niin tää on yksi harvoja alkuperäisiä esineitä, mitä täältä on säilynyt. Siinä kaiverusten mukaan tai kaiveruksessa lukee Tavastehus Festning ja myöskin sitten Valurin Gerhard Mayerin nimi, niin siitä voidaan päätellä myös, että tämä on nimenomaan Hämeenlinnalle alun perin tehty, eikä ole niinku kiertänyt muualta tänne. Ja ainoa sisäänkäynti oli sitten tuolta ylhäältä. Aivan. Eli tuolta ylhäältä tosiaan sitten laskettiin vankit joko köysitikkailla tai sitten vinssipyörällä. Tuolla yläpuolella on toinen tämmöinen pieni kulmahuone, linnan ruutivarasto, ja sieltä ruutivarastosta niin sieltä on ollut tämmöinen vinssi, tai siellä on ollut tämmöinen vinssipyöräsysteemi, millä on voinut sitten laskea tänne alas tavaraa tai sitten niitä vankeja. Ja varsinaisia rangaistuksia keskiajalla oli esimerkiksi ruuvirangaistukset ja sitten sakot, rauhattomaksi julistaminen ja kuolemanrangaistus. Ja ruuvirangaistuksista esimerkkinä se, että jos varasti jotain, sitten leikattiin korva irti, eli se oli yksi yleinen. Ja sitten taas valehtelusta saattoi menettää kielensä. Eli ne jonkin verran liittyy toisiinsa nämä teot ja sitten rangaistukset. Näitä on kierteen jyrkkyyden, niin on ihan tarkkaan suunniteltu. Että se ei ole tosiaan sattumaa, vaan tässä on ajateltu sitä, että kun sotilaat kasvatettiin oikeakätiseksi taistelijoiksi, eli vaikka olisi ollut vasenkätinen, niin piti kuitenkin opetella taistelemaan miekka oikeassa kädessä. Jos nyt tuolta alhaalta pyrkisi vihollinen tänne miekka oikeassa kädessä, niin tuossa on ihan mahdotonta pystyä sillä tekemään mitään, kun tämä kierre on niin voimakas, niin tuossa on keskellä tuo tiilipaasi, että se miekka osuisi siihen tiilipaateen. Kun sen sijaan tästä ylhäältä, niin pystyy miekka oikeassa kädessä jonkin verran puolustamaan, kun menee tuonne alaspäin kylki edellä. Joo. Toiminut rouvainkamarina, eli yläluokan rouvien tämmöisenä yhteismakukamarina. Hyvin tämmöinen kodikas, lämminhenkinen huone, kun tässä on puinen katto ja puinen lattia. Nämä on, niin kuin näkyy tästä siististä ulkoasusta, niin nämä on entisöity, mutta täällä on tosiaan ollut samanlaiset. Tai samanlailla puinen katto ja puinen lattia. Ja täällä on jopa kaksi tulisijaa, eli tämä on ollut kohtuullisen lämmin huone. Tämän kivipaaden yläpuolella on ollut vinssipyörä. Ja vinssipyörästä lähti sitten köysi tai tämmöinen kettinki tai köysi laskusiltaan. Ja sitten toinen pää siitä köydestä vastapainoon. Ja vastapaino on sitten voinut laskeutua tähän onkaloon. Eli tämä onkalo on tehty ihan sitä varten, että tämmöinen suuri kivenlohkare tai useampi yhdistetty kivenlohkare vastapainona on saatu laskettua tänne alas. Ja sillä tavalla sitten tämmöinen voimansiirto tapahtunut, että se laskusillan nostaminen on ollut helpompaa. Ja nostaminen on tapahtunut siis vinssaamalla tämän vinssipyörään. Mutta sitten tätä on myöhemmin käytetty taas tätä tyrmänä. Me käytiin siinä keskiaikaisessa tyrmässä äsken tuolla alhaalla, mutta tämä on sitten ollut 1600-luvulla tyrmänä, eli keskiajan jälkeen. Ja siinä on sellainen selkeä ero, että 1600-luvulta niin tätä kirjallista materiaalia on paljon enemmän säästynyt, eli linnan tuomiokirjat on niistä on paljon säästynyt tietoa. Ja muun muassa tiedetään tuomiokirjojen perusteella, että ketä täällä on ollut vankina täällä porttitornissa. Tää on nyt toinen niistä kellarihuoneista. Toinen on tuossa sitten vähän ylempänä, missä voidaan kanssa käydä katsomassa. Ja täällä tosiaan on
ollut varmasti aluksi varastotilaa, on saatettu säilyttää just jotain elintarvikkeita ja muuta, mutta sitten silloin 1600-luvulla niin tätä alettiin käyttää tyrmänä. Ja täällä on sitten nämä äsken mainitut henkilöt, niin joko tässä tai tuossa viereisessä huoneessa ollut, eli Esko ja Urbanus Niilonpoika ja Heikki Rotta ja Pitkä Pelle ja Maalinmurhaajatar. Jos unisena olisi tarvinnut lähteä vessaan, niin olisin kyllä kaatunut pää edellä alas. Päästiin kokeilemaan myös tämmöisiä kypäriä ja haarniskojakin on täällä kokeiltavana ja pyhiinvaeltajan vaatteita ja jalkajousella pääsee myös kokeilemaan ampumista. Riittää myös perheen pienemmille tämmöistä mielekästä tekemistä ja vähän isommillekin. Opastettuja kierroksia täällä järjestetään ihan vuoden ympäri. Talvisesonkina maanantaisin on kiinni, mutta kesällä sitten ihan joka päivä auki. Opastettu kierros kuuluu tuohon pääsylipun hintaan. Pääsylippu on 9 €. Ja näiden peruskierrosten lisäksi täällä on tämmöinen kuin kolot ja kolkat kierros, jossa mennään sitten vähän semmoisiin suljetumpiin kellareihin ja tyrmiin ja tämän tyyppisiin. Ja sitten on vielä pimeät kierrokset, eli illalla pimeän aikaan tutkitaan tätä linnaa. Eli vaihtoehtoja on. Tämä Hämeenlinnassa vierailu oli tosi kiva päiväretki Tampereelta käsin. Varsinkin nyt näin talvella, kun täällä ei ollut oikeastaan ketään, saatiin linna melkeinpä itsellemme. Kiitos Laura Tammiselle, meidän oppaalle. Aivan loistava opastus oli ja saatiin paljon enemmän tästä linnasta irti kuin mitä oltaisiin keskenämme saatu. Jos pidit meidän videosta, muista tykätä ja muista myös tilata tämä kanava.